Ja seuraavaksi on jaossa vuoden vienti Emma. Mielestäni tämä vienti Emma kuuluisi The Rasmukselle. Se on nimittäin vienyt täältä eniten emmoja. Kyllä, kun mukaan lasketaan Pauli Rantasalmen saama tuottaja Emma, niin The Rasmuksen pojille on kertynyt tänään jo 4 emmaa. Vielä kun täällä kuulisi jotain, niin olisi oikein mukavaa. Mutta ei siinä auta muu The Rasmuksen poikia, kun huomenna aamulla alkaa rakentaa treenikämpään lisäsiipiä näille palkinnoille. Ennen kuitenkin, kun ruvetaan rakentelemaan mitään lisäsiipiä, niin jaetaan se vienti Emma ja sen jakaa EU-parlamentaarikko Reino The Rock Paasilinna. Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat. Kyllä sitä lentokoneella vielä tuonne Eurooppaan matkustaa, mutta menepä sinne hengentuotteella, kuten musiikilla. Ja jopa niin, että sen vielä nuo eurooppalaiset maksavat. Se on suuri isänmaallinen teko. Ja naiset ja herrat, Ville Valon 7 vuotta sitten perustaman yhtyeen nimi on His Infernal Majesty. Tänä päivänä voisi sanoa, että His International Majesty. Nämä, jotka ovat omalla työllään tulleet nobleisseiksi, niin minusta ne ovat jotenkin oikeampia ja kestävämpiä. Näitä äänitteitä on myyty peräti 1 600 000 tuolla Manner-Euroopassa. Ja nyt he ovat kiirehtimässä Brittein saarille. Ja se on Britannialle oikein. Hyvät naiset ja herrat, vuoden 2001 vienti Emma, sen saa him. Joo, no tämä vienti Emma kuuluu meille ehdottomasti, koska mehän vietiin Rasmus meidän lämmittelyaktina pitkin Skandinaviaa tässä kuluneena vuotena, mutta se siitä. Tällä kertaa mä en halua kiittää mun mutsia enkä mun faijaa, vaan mä haluan kiittää kipparibaaria, joka on tuossa viereessä korttelissa. Eli tämmönen rintamäillä ja kaikille rakkaille ystäville siellä. Kiitos, että jaksoitte meidän paskajauhetta.